Hei! Tikkeri on hyvin erottuva, ohjelman katselun aikana näkyviin tuleva klikattava mainos, jonka näyttöaika on 15 sekuntia, mikäli käyttäjä ei sulje sitä. Tikkeri sopii erinomaisesti esimerkiksi taktiseen mainontaan tai mainontaan, jossa tuote linkittyy tiiviisti siihen sisältöön, jonka yhteydessä se esitetään. Esimerkiksi sisustuskaupan tikkeri sisustusohjelmassa. Tikkeriä voidaan käyttää myös spottimainonnan tukena, vaikkapa niin, että tikkeriä näytetään vain niille katsojille, jotka ovat nähneet kyseisen mainostajan spotin aikaisemmin. Teknisesti ottaen tikkeri on tavallinen flash-banneri, joka voi sisältää animaatiota. Tarvittaessa materiaali voi olla myös PSD- tai GIF-tiedosto. Tikkerin leveys on 576 pikseliä ja maksimikorkeus 70 pikseliä, mutta mainos voi olla myös matalampi. Huomaathan, että myös läpinäkyvyyttä voi käyttää tehokeinona. Tikkeri on vaivaton tuottaa ja se huomataan varmasti. Tervetuloa mainostamaan Ruutu.fiissä.